Tää video on tuleville abeille. Kuuntele siis hetki. Tuntuuko abivuosi stressaavalta ajatukselta? Mitä jos mä poistaisin teiltä yhden ison stressin, nimittäin abihupparit? Kuuntele hetki ja mä kerron miten. Abihupparit. Kaikki tilaa sen, mutta musta tuntuu, että jokainen koulu on aina ihan yhtä kassalla, että mistä kannattaa tilata ja minkälainen kannattaa tilata. Mä esimerkiksi itse opiskelin Pirkkalan lukiossa ja meistä ei kukaan jaksanut tutkia, että mistä tilataan, niin ne hupparit olisit ihan kertakäyttökamaa ja en mä edes tiedä enää missä se huppari on. Me päätettiin tehdä asialle jotain. Tyylikäs Production tuottaa ajattomat, vastuulliset ja laadukkaat abihupparit rennolla meiningillä. Me autetaan teitä ensimmäisestä yhteydenotosta ihan sinne huppareitten jakoon asti, eli koko prosessi me jeesataan. Näiden lisäksi me lahjoitetaan euro jokaisesta myydystä hupparista Mieli ry:n toiminnan hyväksi. Viime vuonna me saatiin kerättyä kasaan jopa 1200 euroa Mieli ry:lle ja nuorten mielenterveystyöhön. Laita meille viestiä, niin tehdään teille Suomen tyylikkäimmät abihupparit.